Huomenta. Tervetuloa roadtripi. Kolmannen päivä alkuu aamu. Vatta on vedetty käkättimeen aika sellainen runsas aamupala. Ja nyt me tullaan tähän meidän hotellihuoneen näkymiin katsomaan ihan livenä tänne pihalle. Katsotaan hiukan miltä täällä oikein näyttää. Tuolla ylhäällähän se meidän hotelli on ja huone on varmaan noilla paikkeilla. Tuolta me katteltiin sitten tänne. Joo, ei lainkaan pöllömpää. Voi pitkä laituri tuolla. No niin, siellä on se pitkä laituri. Mutta enemmän tuossa lähellä ihmetyttää nuo poijut, jotka on painunut tuon veteen. Oiko semmosikin poijuja oli, jotka on tuolla veteällä? Jyrkkä rinne. Ja puolukoitakin olisi siinä ja punaisena koko rinne. Kiitos Imatran kylpylä. Olit meille armollinen. Mutta ei nyt jäädä enempää tänne norkoilemaan. Me ei olla mihinkään hotellilomalla tultu, kun me ollaan automatkailulla. Tänään on taas tarjolla jos jonkin näköistä ihmeellistä ja kummallista. Katsotaan, mitä tähän päivään oikein sitten sisältyykään. Koska Imatralla ollaan, niin totta hitossa täytyy Vuoksen rannalla käydä. Ja siellä Vuoksen rannallahan se sijaitsee myöskin Imatran sankarihaudat. Käydään katso. Kaikki on varmaan käynyt tuossa Imatran kosken suluilta katsomassa ja kuvaamassa tuolta toiselta puolelta. Mutta meikäläinen, kun on semmoinen vammainen ja käy näissä sankarihaudoissa, mitkä on tossa 50 metrin päässä, niin pääseekin katsomaan näitä sulkuja täältä toiselta puolelta. Mutta kyllä mekin mennään sitä patouaamaa katsomaan. Tottahan, kun Imatralla ollaan, niin täytyy käydä tuo koskipaikka katsomassa sekä valtion hotelli. Oh, sehän on hieno, valtion hotelli. Tuolla taustalla näkyy ne luukut, patoluukut, mitä me siellä sankarihautojen tyköön katseltiin toiselta puolelta. Sitten kun luukut aukastaa, niin tämä patouoma täyttyy sitten vetestä. Käy kauhea kohina. Silloin kun me oltiin työmaaporukan kanssa, oltiin tällä samalla koskella, satuttiin olemaan, kun se pato aukastiin, niin tässä oli sellaisia koskimeloja valmiina odottamaan, kun se peuhu alkoi, niin ne lähti sitten melomaan hurjana sitten vastavirtaan. Käydään tuo sillan niin, että heilahtaa. Imatran koski ja valtion hotelli on nähty ja Imatran tori. Kyllä, ja lähdetään kummastelemaan maailmaa, mitä se meillä tarjoaa.
Terveisiä täältä Ruokolahden Sankarihaudalta. Tiesitkö, että ylläpidän sivustoa Itsenäinen Suomi, Sankarihauda 1939-1944. Lisää nämäkin kuvat täältä Ruokolahdelta sinne sivustolle. Käy joskus kurkkaamassa. Ollaan Ruokolahden hautausmaalla. Suomalainen, maailman tunnetuin suomalainen, Simo Häyhä, haudalla, White Dead. Tässä kohtaa, kun on käynyt Simo Häyhän haudalla, niin on hyvä laittaa seuraavaksi autoa soimaan Jussi Syrjänen The Chrome Breakers, White Dead. Kossu tänne salpalinjalle. Nykypäivänä kun tehdään niitä lohikäärmeen hampaita betonista valelmalla, niin ennen ne on tehty kivestä hakkaamalla. Katsotaan vähän miltä ne oikein panssariesteet näyttää. Tuolta on ryssä ollut hankala yrittää tälle puolelle. 4 linjaa on kivi pistetty pystyy tähän salpalinjalle. Kyllä se on kova homma tehnyt aikanaan se porukka, joka tonkin salpalinjaa on pystyttänyt. Noit valtavia kiven lohkareita, 4 riviä ja täytyy oikein joskus googlettaa, kuinka pitkä matka tuo salpalinja on nyt sitten. Tässä se menee kans tässä vieressä. Kattokaa nyt. Google Mapsi meidän matkaoppaana, niin se välillä päättää, että hei, menkääs tota reittiä. Siellä on kaiken näköistä kivaa katteltavaa ja nimismiehekin kiharaa ja muuta pätkää. No ei mitään, siinä tuli komia saintsiinkin tossakin matkalla. Ja oh, ei tää reiti tiestö sen paremmaksi tullut nytkään, mutta onpahan tässä nyt sitten asfalttipinta. Seuraavana sitten lyödäänkin taas reppu pykälään, laitetaan sinne vähän juomaa ja lähdetään reippailemaan. On täällä kyllä jyllä kauheat. Meitä on tänään suotu kivalla reippaalla ilmalla. Automittari näyttää semmonen 22 ja aika lailla tyyni keli, pilvi poutaa. Kiva olla täällä Itä-Suomessa oikeaan aikaan. Tässä kohtaa me voidaan nyt paljastaa, että me tultiin kummastelemaan semmoista kiveä kuin kummakivi. Kummakivi on silokallion lailla lepävä
Jäätikön kuljettama siirtolohkare. Erikoisen kivestä tekee se, että kosketuspinta-ala on alapuoliseen kallioon on hyvin pieni, vain noin puoli kuutiota. Silokallio, samoin kuin siirtolohkare, ovat alueelle tyypillistä seoksista ja vaaleita, suonia sisältävä graniitti, kordealiitti, kineesiä ja uurteet ja pirstekaareet sen pinnalla kertovat jäätikön kulutustyöstä. Tämmöiset polut ovatkin aikanaan ollut niitä entisaikain ihmisten haiveita. Tarpeeksi ollaan kylästä kylä polkuu tehty, niin siitähän tulee sitten kunnon ura tänne metsän siimekseen. Siinä on hienoa kallioa tuossa. On täällä kyllä komiaa mettää. Se täytyy kyllä sanoa. Siinäkin rinteessä niin komiaa. Täytyy kyllä kummastella, kuin hienoa maastoa täällä oikein on. Onpa hieno. Kyllä tänne kannatti kävellä. Ei voi kuin ihmetellä vaan entisaikaa ihmisiä, että ne tämmösiä megaliitteja täällä asetteli pyhiksi kiviksi aikanaan itsellensä. Kyllä tää kumma kivi vaan aika kummaa. Kummakiven päällähän kasvaa puuki siellä komiasti. Siinä se kumma kivi vaan seisoo kallio päällä ja tuossa on tommonen tiukka rako näkyy sieltä. Päivä paistaa läpitte. Samoin kuin tuolta. Kiivetäs kurkka. Kummakivi oli kyllä hieno ja kummallinen. Mutta täytyy myöntää, että täällä ei ole yksi. Porukkaa tulee ja menee aika lailla säännöllisesti. Se on aika suosittu nähtävyys. Kummakivi. Käykää heitä kummakivi. Se on melko kummallinen. Kummakiven reissu teki niin paljon
aikaa ja kilometrejä. Päätettiin, että siinä Savonlinnaan, mihin meillä on seuraava kortteli. Joensuu, mihin meillä on seuraava kortteli, kortteeri. Niin on pari sataa kilometriä, että ei nyt kyllä sit syötetään vähän kovempaa sitä highwayta, mutta tuli Simo Häyhä museo eteen kyltti, niin totta hitos mennyt siellä käyrään. Päästiin niin. Kollaa ja Simo Häyhä museolla Kollaajoella. Siellä taisteli myös muuan Sulo Jokilehto, joka on haudattu sankarihautaan Ähtäriin. Onkohan siinä se Kollaan joki kuvattuna, missä se Jokilehto Sulokin taisteli? Teräs ottaa puheenvuoron, ovat paperiset sopimukset turhia. Semmonen oli Simo Häyhä ja Kollaa museo. Käykää hei tää Kollaa museolla. Täällä on Simo Häyhä museo. Iloisin pässin maatella puolta. Se on heti kun lähdettiin vähän syöttämään tätä isoa tietä, niin nyt ollaan jo 40 kilometriä ajettu ilman, että ollaan käynyt yhtään mihinkään. Katsottu vaan komioit maisemiin ja nyt ollaan Parikkalassa. Saavuimme Pohjois-Karjalaan, wow, wow, wow. Painan verkut verkkarihousuun. Iten Tolosenmäel ollaan. Kyllä kun teki semmoisen päätöksen, että nyt ei mihinkään humpuukiin lähdetä sen jälkeen, niin oli aikamoisen tylsä reitti muutenkin. Ei ollut oikein mitään nähtävää eikä katteltavaa. Tie muuttui semmoiseksi tasaisen suoraksi sitten hyvien näppylöiden ja nyppylöiden jälkeen. Ja matka on tietysti taittunut. Kohta ollaan sitten jo kortteeri paikalla. Ei tästä ole enää kuin 60 kilometriä. Uhu. Kiteen kotipitsassa vedettiin vähän mättöä kitusiin. Taas jaksaa retkeille. Olemme saapuneet Joensuuhun. Suunnistamme
nyt lyhintä tietä kohti hotellia. Joensuussa ollaan käppäilemässä. Mä rupesin kattelemaan täällä. Kauhean tutun näköistä näin. Sitten tuolla oli joku totinen tuohitorvesoittajakin tuossa torille. Onkohan mä ollut täällä? Nyt ollaan tässä Pielisjoen kanavalla. Kävi tuuri. Siellä on just sulkuun mennyt venhe ja odota, että tota tuomi aukee, portti aukee. Elokuun matkailijaa hellitää. Harmi, että rupeaa paikat olemaan kiinni jo tällain puolikasilla. Ollaan nyt vaimon kanssa käpytelty tätä Joensuuta pitkiä poikin ristiin ja rastiin, niin ollaan tultu siihen tulokseen, että Joensuu on kohdannut jonkun kasvupyrähdyksen siinä 70-luvulla. Sen jälkeen ei ole enää rakennettu uutta torppaa. Jäätelökioski. Päätän tämän videon täältä Joensuusta, täällä jäätelökioskilla ja tähän päivään täältä. Se on moro.